Nyt meillä on esittelyssä älykäs designi ja helppokäyttöinen pyörä. Raleigh One. Mitä uutta ja hienoa tässä Raleigh Oneissa on? Tämähän on ihan hihnavedolla ja tässä on vain yksi vaihe. Eli ei tarvi polkea vaan ja ylämäen kaikki samalla vaihteella. Mitä hyödyttää yksivaihteinen pyörä meitä? Sehän on huoltovapaa. Kyllä. Ja sit kun meillä on vielä hihnavetonen tää, niin yksi hihna kestää sen 15-20 000 kilometriä. Kyllä. Ja missä meidän moottori on tällä pyörällä? Sehän on poikkeuksellisesti tuolla takana tällä hetkellä. Elikkä napakone löytyy. Kyllä. Miten akkupuoli? Akkuna meillä löytyy täällä keskellä 360 wattitunnin akku. Yksi hieno yksityiskohta, mikä tästä pyörästä löytyy kaikkien muiden lisäksi, niin tähän on integroitu todella hienosti takavalot, etuvalot. Sen lisäksi myöskin niin muotoilun puolesta tätä pyörää ei voi muuta kuin kehua. Kyllä. No mutta Toni, mitä sä nostaisit tästä pyörästä esille? Ehdottomasti appipuolen. Meiltä löytyy appista tästä GPS-trackingit, meiltä löytyy navigaattorit, meiltä löytyy displayit. Eli kaikki mitä tähän pyörään tarvitaan, niin kaikki on suoraan puhelimen päässä. On lukitukset, navigaattorit, seurannat, jopa päivitykset. Oho, siinä on aika paljon kaikkea. Ja semmonen yksi hyvä yksityiskohta tästä pyörästä vielä, niin yksi runkokoko, joka sopii kaikille. Oho. Mites jarrupuoleen? Täällä on Tektron kaksimääntäiset hydrauliset levyjarrut. Hyvä. Missä väreissä näitä löytyy? Näitä löytyy tän valkoisena ja sekä harmaana. Onko tätä midrungossa olevana? Totta kai, vähän matalempi versio. Tervetuloa meidän myymälöihin tai verkkokauppaan tutustumaan.